suosuudet kujen. Ei oo keltaista tukkaa. Mulla on yhtäkkiä man bunny ja sit mulla on partaa. Mä hipsteri. That's right. Älä kerro menneisyyden Miikalle. Seuraava sinkun julkaisu ihan näin näppäivillä. Hyvä fiilis kyllä. Ei edes silleen niin kuin jännitä tai stressaa tai mitään, niin kuin on ollut tapana kaikista biiseistä. Lähinnä vaan mielenkiinnon venaa, kun biisi tulee ulos, että miten jengi niin kuin suhtautuu siihen biisiin. Tällä kertaa biisi on kuitenkin semmonen, mikä on vähän lähtenyt siitä, että halus vaan tehdä jotain hauskaa. Että ei silleen hirveästi keskity siihen, että onko se jotenkin cool tai onko siinä joku todella syvä sanoma siinä biisissä, vaan enemmän just silleen fiiliksellä, mikä tulee. Jep, ja fiilis muuttui hyvin äkkiä, mutta palataan siihen myöhemmin. Samalla kun tuli muutettu uuteen asuntoon, tuli hommattu mesta, missä voi tehdä myös uutta musaa. Saisiko siihen mitenkään semmoista niin kuin kaksoismerkitystä, että saa jotain aikaiseksi ja saa aikaiseksi? Niin jotain. Vedetään flexit. Laula toki. Mulla tosin oli koko alkuvuoden jonkin sortin writer's block päällä, eli toisin sanoen musta tuntui, että kaikki ideat oli tosi huonoja, mitä mä tein. Niinpä mä kelasin, että jos mä teen uusien tyyppien kanssa musaa, niin se vähän virkistää omiinkin ajatuksiin. It's gay. Jos et avoimessa toimistossa oo tehnyt töitä pitkään. Jep, sit alkoikin pikkuhiljaa inspiraatio paranee. Okei, hyvät ideat on suhteellinen käsite. Mut silti. Okei, what the fuck? Tänään onkin vähän erilainen päivä. Joo. Tuli aluksi tekemään musaa. Ja sit mä lähden loopille haastatteluun, mikä tuli hauskasti silleen, että mulle soitettiin henkilökohtaisesti viime viikolla. Ja pyydettiin haastattelu. Fun fact. Mulla oli tullut uusi biisi, mun ne halus erityisesti puhua siitä breakdownista, mikä mulla oli Instagramissa liittyen tähän biisiin. No niin, biisi on ollut melkein päivä ulkona ja oli vissiin Spotifyllekin vähän liikaa, kun ei oikein minnekään soittolistoille löytänyt. Mä oon kyllä oikeastaan ihan hauska jätkä. Mä menetän niin sanotusti radioneitsyyden mun soloartisti uralla. Mä oon menossa tonne loopille. Hauska juttu. Just ajattelin, hyvä meininki ja että mikään ei voi mennä vikaa. Mä taas tässä hätäisenä sit on menossa tonne junalle, vaikka se ei siltä vaikuta. Yritin äsken ostaa lippua kännykällä ja sit se rupes valittaa tietysti, että mun kortissa on väärä numero, vaikka oli haikea kortti. Siinä meni sitten jonkun aikaa säätää. No, mut loppu hyvin kaikki hyvin ja pääsin lopulta mestoille. Saavuin paikalle vielä jopa etuajassa. What's up? Haastattelu menikin sit ihan hyvin. Haastattelija oli hyvä. Ja mäkin osasin ehkä jäsennellä ajatuksia fiksusti ja pysyä aiheessa. Right? Ainoa mikä jäi vaivaamaan oli se, että mun man bun näyttää todella surulliselta toisen rinnalla. Noniin. Ollaan menossa
vetää mun ensimmäinen oma keikka Hyvinkään Amarilloa. Siellä on myös Pastori Pike ja Jere ja Häkä esiintymässä. Meillä on ensimmäisen showtime 23. Nyt ollaan menossa, mä oon lähdössä soundcheckiin ja tota... Yeah, saa nähdä mitä tästä tulee. Ei, hyvin se menee. Okei, okay, not bad. What's up? Uusi biisi, ensimmäinen Demi. Haastattelu, ensimmäinen keikka. Alright, tässä on meidän backkäri. Tällaisia yleensä nämä klubibäkkärit on. Ei tää ole mikään semmonen. Täällä ei ole mitään itse rusketuslaitteita tai muuta. Okei, kukaan ei tajuu tuon viittausta. Sattuuks kukaan edes muistaa D12 in my band video? Siinä on meidän venu. Hei! DJ Arctic Nerd! Long time no see! Okei, soundcheck oltiin hoidettu ja sit vaan jännitettiin, että tuleeks ketään baari kello 11 illalla. Täällä me ollaan Bäkkärikellarissa. Vedettiin kiki ja kyllä sinne valui jengi lopuksi. Me saatiin pari tyyppiä, tuli vielä tanssilattialle. Se oli go. Sell fight. Yeah! Mä niin fiilaan näitä tilanteita. Kaikkien näiden siistien juttujen jälkeen pääsee hyppää taas haasteisiin takas. Tiedät, että mä kosin hiljattain. Ja häät maksaa. Raha alkaakin menee yhtäkkiä kaikkeen ja joutuukin sit miettiä, että miten elää. Meillä on taloustili 84,05 €. Tuossa on meidän ostokset. Mä en tykkää mennä raha edellä mun asioissa. Mut tällaisessa tilanteessa olisi siisti, jos olisi hittibiisi. Jos olisi hittibiisi, olisi keikkaa. Jos olisi keikkaa, sais rahaa. No mut positiivisen kautta. Onneksi on koko ajan hyviä idiksiä tullutkin. Okei, okay, mihän meidän biisi nyt sit jäi? Oh shit. Pääasia on kuitenkin se, että musiikin tekeminen on aina hauskaa. Me pääsee tekemään myös uusia tyyppien kanssa. Siellä on joku semmonen video, tiiätsä, kun nykyään musiikkivideot ei voi olla niinku vaan silleen, että sä räppäät. Että siinä pitäisi olla jotain tosi outoa. Että ihmiset on silleen, että kato, mikä tää juttu on. Tiedätkö, sen takia mä heitin se D-Antwoodin. Koska sehän on semmonen mindfuck, että kun sä katot niitä videoita, on silleen, mitä tää on. Joku vaikka läskijätkä, joka hieroo mahaansa. Joo, kyllä me oikeesti tehtiin musaakin. Niinku kattoo sitä videoa ja kuuntelee sitä biisiä, että okei, biisi bängää. Sitten niinku, että mitä tässä videossa tapahtuu, mitä tää juttu on. Rehellisesti mulla oli tosi iso juttu päästä esimerkiksi ton tyyppiseen haastikseen kertoa, mitä mulla on viime vuodet oikeastaan ollut meneillään. Lisäksi mä koen tärkeäksi päästä keikoille, pääsis näkemään, miten ihmiset reagoi erilaisiin biiseihin, mitä mulla on. Toisaalta, vaikka välillä tuntuu, että hommat ei vaan etene, kun osaa vaan katsoa objektiivisesti taaksepäin, vaikka vuoden päähän, ja vertaa sitä vaikka viimeaikaisiin tapahtumiin, niin huomaa, että koko ajan tässä vähän tapahtuu. Mä edelleen on päiväduuneessa, joo. Ja edelleen mä tartte paljon striimei, keikkoi ja mediahuomioon, joo. Mut se onkin salee se juttu, mikä saa pidettyä drive yllä. Okei, mun pitää kyllä harkita elokuva-alaakin. Call me! Thank you.